Olenkin vähän tylsää tanssi yksin, mutta se ei haittaa meikäläistä, koska kohta tänne tulee Susanna Varsanpää ja Fatserilta. Ja Susannan kanssa jutellaan siitä, että miksi te lähti mukaan tähän Tanssii tähtien kanssa ohjelmaan. Te olette vastikään lanseranneet tällaisen Pure Dark tummaa suklaata. Joo, sellaisia premium-levyjä ohkaisia. Kerro mulle, kun lähdetään tällaista tuotetta lanseeraamaan päivittäistavarapuolelle, niin mitkä on semmoiset haasteet, mitkä pitää ottaa huomioon? No yhtenä haasteena tietenkin se, että ennen kuin me pystytään kuluttajalle promoomaan näitä tuotteita, niin meidän pitää vakuuttaa kauppa. Ja kauppa vaatii sen, että ne vakuuttuu, että saadaan myöskin, että niiden tuotteet myytyy niiden hyllystä ulos. Mm. Millä tavalla te vakuutitte kaupan nimenomaan tässä kyseisessä keississä? Meidän valttikortti oli se, että meillä oli tosi laaja valtakunnallinen TV-ohjelma yhteistyö Tanssii tähtien kanssa. Ja kun me oltiin sisäänmyyntitilanteessa ja sinne kaupan edustajalle sitten kerrottiin, että hei, Tanssii tähtien kanssa, että täällä saa yli 1 000 000 katsojaa joka viikko. Ja innostui niin paljon, että hän sitten nousi tuolista ylös, käveli pöydän ympäri siihen mun viereen ja pyysi nousee ylös, kohteliaasti otti tanssiotteeseen ja pyöräytti muutaman kerran ympäri ja jätti semmoiseen taakse taivutukseen oikein komeasti siihen lopuksi. Niin paljon hän intoutui tästä TTK ja Tanssii tähtien kanssa yhteistyöstä. Tämä sarja on suunniteltu sillä lailla, että se ikään kuin rikkoisi vähän sen tummasuklaa premium-kategorian normeja ja niitä semmoisia rutiineja, mitä siellä on. Ja yritetään tuoda jotain, joka on selkeästi modernia ja nuorekkaampaa, yllättävämpää ja mielenkiintoista myöskin niin kuin niistä mauissa ja pakkauksessa. Miten MTVn tämä monikanavaisuus, mitä se tarkoittaa teille, mitä se luo teille, mitä se antaa teille? No siis Maikkarin kautta me tavoitetaan nyt ennen kaikkea niitä massoja tällä hetkellä, ja niitä massoja tavoitetaan tosi monella eri tapaa, eli ensinnäkin se TV-näkyvyys, ja sitten meillä on tosi paljon online-tekemistä, some-tekemistä sekä Maikkarin kanavista meidän omissa kanavissa. Ja sitten meillä on ihan siis kuluttajakohtaamista, että siinä kun tehdään uutta tuotetta tunnetuksi markkinalla, niin esimerkiksi maistutukset on tosi tärkeitä. Meillä on tosi kovat tavoitteet. Meidän pitää saada tämä myytyä, ei pelkästään niille nuorekkaille kaupunkilaisille, jotka pystyy puhuttelemaan, että se jollain tosi nokkelalla ja kivalla viestillä, vaan meidän pitää saada myytyä tätä ihan valtakunnan laajuisesti myöskin sille 50-vuotiaalle miehelle ja myöskin sille sen vaimolle ja sille alle 50-vuotiaalle naiselle. Eli sen takia Tanssii tähtien kanssa, että se tavoittaa tosi laajan kohderyhmän. Mm. Sitten kun sä sanot, että miten Tanssii tähtien kanssa sit tavoittaa sen niin kuin ne edelläkävijät, vähän nuoremmat kaupunkilaiset, niin ehkä se ei ole se viesti, mitä sille porukalle puhutaan, mutta meidän pitää ensiksi, kun meillä on uutuuslanseroissa, ne massat kiinni. Ja sitten toisessa aallossa me fokusoidaan enemmän siihen sellaiseen viestiin, millä me saadaan puhuteltua relevantille sisällölle just tätä kohderyhmää. Mä uskon siihen, että punainen lanka pitää olla, mutta se semmoinen 360, että sulla pitäisi olla ihan täsmälleen sama viesti jokaisessa kanavassa. Et sä pysty samalla viestillä kommunikoimaan vaikka brändifilmissä, ja se ei välttämättä tai sanotaan, että ei välttämättä toimi esimerkiksi shoppermarkkinoinnissa. Mm. Et voi olla, että siinä kuluttajakohtaamisessa myymälässä sulla täytyy olla ihan eri viesti, että sä saat sen aktivoitua. Koska mä haluaisin itse olla kuitenkin, siis mä oon ehkä Fatserin sinisen värinen. Ja ainakin tänään. Niin, ja sit sä oot enemmän semmonen, ja sä oot taas niinku vaalea, ja sä oot ehkä enemmän sitä niinku valkoista suklaata, ja niin Pete on sitä tummaa suklaata. Ja sit tollanen, tietsä, Pete Parkkosen näköinen suklaa, niin sehän menee kaikille. Mä ainakin ostaisin. Niin mäkin. Kiitos.